Hyppää kanavaan. Hyppää kanavaan. Just niin. Hyvä sanottu, hyvä kopi. Me ollaan psykoterapia, jos ei kellekään tullut vielä se selväksi. Okay. Aloita! Mikäköhän olla Eppu? Yritin säkistäni pohja on. Se viimeisen viime on ne päin. Minä olen arkkuudessa. Se on aina kertillä ja selitein. Tietin se tuntuisin sen oikein. En jaksa elä jalkaa, en jaksa tätä matkaa. En jaksa elä jalkaa hyppää. Yeah.